Tänään tehdään kylmäsavustettua lohta. Ja tämähän on tämmöistä high-end touhua ja sen takia on ihan high-end vehkeet myöskin olemassa. Ei sehän nousta yli, onko se 28 astetta? Joo, mitenkä se, siinä on termostaatti joka? Jääkaappi on niin sanotusti päällä. No niin. Sehän käy sitten tuonne meidän huvimajaan. Niin, käy siellä hyvä sisällä, niin on hyvä savustaa sisällä huvimajassa. Niin. Sitten muuna aikana niin se toimii jääkaappi. Niin on. Ja sitten kun joku on innostunut tuohon, vaikka raittiusmiehiä ollaankin savuviskiin, niin sitä voi säilyttää avonaisena tai jotain. Niin se saa lasillisena. Niin, vuorokausi tässä menee. Ja tuo alhaalla on siis savun kehitin. Niin, eli siellä on pieni vastus, missä sitten leppähalko palaa. Voi olla leppää, omenapuuta tai kirsikkaa tai sitä menee ehkä sillä jos näin saunapuun mittakaavassa, niin ehkä 2 halun verran menee puuta. Jotta vetää tupakkia. Niin, että noi pyöreäkalikat on normaali leppää ja sitten noi siistimmät, noi mistä on laudan kappaleita, niin ne on tervaleppää, että ne on meidän, mitä jäi lauteesta ylitti, että voisi ottaa todellista kierrätystä, että mikään ei ole hukkaa. Nyt on vuorokausi vaihtunut ja kalat näyttäisi olevan valmiita. Ehkä. Rankka savustustyö on vaatinut veronsa, mutta väsyneet miehet silti jaksavat. Miltä näyttää? Mennään tällainen niinku, saanut niinku kuorta tavallaan semmoista. Mikäs lämpöistä siellä on? Täällä on alta 15-13. Tää on ihan hyvä lämpö. Periaatteessa tää on valmista tavaraa ollut silloin, kun tää laitettu, että voi syödä koskenton vaan se, että kuinka paljon haluaa savua. Eli tää on graavisuolattua lohta. Eli ihan mitä voisi leikata ennen tännekin laittoa leivän päälle siivuna, mutta nyt tää saa vaan tää savuarami. Vastuskuumentaja, jääkaappi, kylmentäjä, tääkin on näköjään jo ihan suorastaan. No nyt täytyy kyllä testata sitten vähän, ei nyt vielä ihan hienosti mennä ruisleivän kanssa syömään, mennään kohta. Mutta niin ensi tuntuma, että miltä maistuu. Aika tiivistä tavaraa tää. Tuimaa on ainakin ja hyvä savus.